Moi kaikki, joten taas kerran mä teen täällä ihan omaa videooni ilman Sofia, koska vittaa. Ja silleen, että Sofi ei ole kuitenkaan tässä silleen hyvä pelaan. Mäkään en ole silleen hyvä tässä, mutta mä menettelen. Joten mä ajattelin nyt tehdä tällaisen videon. Ja mä ajattelin, että te voisitte lähettää sellaisia kommentteja alas ja kertoa mulle, minkä nimen te haluatte. Se voi olla ihan mikä vaan. Se voi jopa olla Kirosno, jos te sen haluatte. Joten joo. Mutta niistä varmaan sitten tulee aika jänstiä. Joten kuitenkin me nyt aloitetaan ja pelataan taas Suomella. Vois kokeilla ruotsia tämän jälkeen. Okei, no katsotaan kuinka pitkälle mä pääsen. Eli tällä hetkellä on tämän kokoisia. Ja sinänsä, kun viimeksi kun me tehtiin video, tai no kun mä teen ainakin videon, niin siitä on jo silleen vähän aikaa. Joten, anteeksi kun ei ole tullut video, niin silleen niin pitkä aikaa. Mut silleen, koska koulu on aina silleen se ongelma. Ja silleen, monet ehkä jopa ajattelis sitä tekosyynä, koska siis monet tyypit oikeastaan justiinsa tekee heti koulun jälkeen video. Mut silleen voin vaan sanoa, että mä oon todella laiska. Ja niin poispäin. Ja mä en oikein keksi tässä mitään puhuttavaa, niin mä tästä lähden kasvamaan ja mä sitten jatkan tätä kohtaa. Nähäsi. Eli mä oon nyt tässä pikkuriikkisen kasvanut. Ja mä en oikeastaan vielä syönyt ketään, joten mä en oikeasti vaan jostain syystä tiedä, mistä puhua. Mä voisin vaikka puhua yläasteesta, kun mä nyt kerta sinne menin. No, yläaste on nyt vähän silleen sellaista, että yläaste on paljon parempaa kuin alaste. Tai no se vähän riippuu, mistä koulusta sä tuut. Luna, I will eat your nipple. Okei. Okay. No niin, kuitenkin jatkan. Et se on silleen yleensä parempaa, koska siellä on niin paljon vapaampaa, että sä voit niinku käyttää kännykkää välkällä. Ja sun ei olisi pakko mennä ruokailuun, koska kotitalous. Ja sitten, niin, mutta se on silleen, että niin kuin opettajat sanoikin, että mitä enemmän silleen vapautta, niin sitä enemmän vastuuta. Joten, niin. Mä en halua syödä Japania, mutta voi nyt fucka mia. Oh my god, I am fucked. Sen verran voi sanoa. Fuck this shit. OMG, toi on niin mennä yhteen osaan ja sitten vaan syödä mut. Okei, eli täällä on joku tyyppinen Robert. Täällä on Jolo. Täällä on Sia. Pikemminkin Sika. Hei! Toi oli joku kuolevaa tekemä lammas. Ja Sanikin sekoitus, kiitos. Jolo, what? Bitch! OMG, mä en voi uskoa, että Robert teki noin, saatana. Tekis mieli vaan vittu hakata se. Se kuulostaa silleen vähän väärältä, koska ei siis niinku mä haluun tuu tänne. Please, kuole. Okei, no mä tiedän, että tää ei oo viisasta, mutta mä vaan haluan, että se delaa. Joten anna mulle edes yksi. Mua ei haittaa, jos mä nyt kuolen, kun mä haluan edes yhden. Voi saatana. Ai fuck. Tekis mieli vaan nyt tappaa itseäni, mutta mä en kuitenkaan nyt viitti. Sonic, saakeli. Veto vittu Robert tosissas. Fuck this shit. Mä menen pelaa ruotsilla. Eli mä kirjoitin tähän nyt ruotsiin ja oikeesti muistakaa sitten kommata se juttu alas, vaikka mä varmaan vielä huomautan tästä. Koska mulla ei oikeesti oo melkein mitään, tai no siis me voitais niinku seuraava kerran, kun mä todennäköisesti pelaan silloinkin Agario. Ja en tiedä pelaako yksin, ehkä. Koska siis se on ihan jees pelata koko ajan Suomella, mut silleen, että jotkut teistä varmaan vaan että miksi? Ja kuten huomaatte yläasteella, tytöille tulee myös äänemurros. Ei vaan. Mut siis, tai en mä itse asiassa tiedä. Mä oon tyhmä. Syöt nyt niin kuolet. Niin. Eli siis, nyt kun taas me pelataan ruotsilla ja mä puhuin tässä yläasteesta, niin voisin vaan sanoa, mitä uusia aineita yläasteella tulee. Siellä tulee Okei, kokeillaan suuresti.
Sieltä tulee terveystietoa. Sitten sieltä tulee Ruotsi. Sitten sieltä tulee kotitalous. Sitten sieltä tulee Oppo, joka on vähän niinku silleen kiva koulu, jos teillä on ala-asteen sellaista ollut. Miten juu? Mä haluan syödä Facebook. Facebook, please. Please, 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 please. Please. Siis mä en tiedä huomaatteko te sitä, mutta mä en oikeasti vaan niinku pysty keskittyä sillä, että jos mä yritän nyt tehdä tätä videoa niinku pelata silleen ja samalla tyyli puhua, mutta se ei ole oikein mun juttu, sanottaisiko nyt niin. Bitch! Ja se ei edes toiminut, joten helvettä. Ja no, ei mulla ole jano, mutta mun piti siis kertoa niistä uusista aineista. Se vai mulla on ihan helkkarin huono muisti. Eli siis OP:ta, kotitaloutta, terveystietoa. Tässä on kyllä vielä joku. Mä oon niin... Ai niin, kato kun silleen, että biologia ja maantieto... Voi saatana! Ei ne oo saatanaa, mutta... No okei, on ne. Biologia on perseestä. Joo, mä tiedän mitä te ajattelette. Älkääs kysykö, miksi mä kirjoitin tähän Pekka. XD. Just... I don't give a fuck. No, fuck you. Go suck a dick, go fuck yourself. Go fuck yourself, go fuck yourself. No. Oh my god, fuck yourself. Dementio-kysymysmerkki? Varmasti. Niin, ja voi vaan sanoa, että siis jotkut opettajat on vaan silleen, kauheita perseräkä. Silleen jotkut opettajat on juma. Ne ei oo juma. Ne on ihan sairaan nopeita. Ei vaan saatana. Tää täytyy nyt vaan loppua. Te kohta menette niin sekaisin, että te ette edes pysy kärryillä, vaikka oikeastaan tuskin edes pysytte nyt kärryillä, mutta... Mä oon Pekka. Mikä sulla on nimi? Se on sinänsä silleen, että aika moni meidän koulusta silleen... Tai no, ei nyt moni, mutta jotkut silleen meidän luokalaiset ovat silleen... Pekka! Silleen vähän niinku haukkumaan nimellä, jos mä silleen... Mä oon Ai joo, kiitos. Kiitos. Ajattele, jos toi olisi yksi mun kavereista. Ei sille, vaan tälle. Mikä oli siis? Mä haluan oikeesti tietää, kuka tää dogi on. Onko se suomalainen? Ja jos on, niin mitä vittua? Tug life, saatana. Okei, no ole hyvä. Dogi! Ai vana, take this. Dogi, take this. Dog life? Dog life, da. Mä oon oikeesti... Dogi, you must... Dogi, no! Saiko kuolla? Mä menen ottaa se. Mutta mä en välttämättä pysty. Kaikki kuolee! Sitten tulee Ranskan vallankumous uudestaan, perkele. Agario on line, saatana. Vittuu siitä. Syöt sen. Anteeksi. Mä en tiedä mikä mulle tuli. Mut oikeesti, mä haluan tietää, kuka toi tyyppi oli. Niin, mä puhuin siis opettajista yläasteella. Mä oon silleen että juu, mitä ne just äsken tapahtunut. Mä nyt vaan jatkan puhumista opettajista ja sen sit sellaisista, että... No niin, siinä meni Pekka. Ei kun siis... Isäs. Anteeksi. Moi Somalia. Somalia is gonna get wrecked. Moi dogi. Moi. Mielelläni. Okei, en sittenkään. Oh my god, I am fucked. Kirjaimellisesti. Tai no, en mä nyt tiedä. OMG, joo, I am so fucked. Toi jätkä tässä näin. Se söi mut äsken, jos te ette tiennyt. Kuunnelkaa. Joku teistä saa mun pienosan, jos te jätätte mut eloon. Sopiiko? Ja sen mä tiedän, mitä sä ajattelet. Mikrosmos, jätä mut rauhaa. Kauheita raiskaajia nykypäivät. Am I right? I am right. Mikro, kuuntele. Sä et halua syödä Pekkaa. Pekka is bae.
Goodbye, bitch. Oh my... Leave me the fuck alone, you fucking slut. I will bitch slap you. Hei, sä et pääsekään tästä vituun nurkkaan, saatana. No. Okei, toi oli sinänsä vähän vaarallista, koska mä olisin voinut... Okei, no niin, niistä opettajista. Siis meillä on ainakin yksi sellaiset ihan sairaan himot opettajat. Et niinku, ja sitten musiikkitunnit, 5/5. Kaikki tunnit on 5/5. Sitten on tietenkin sellaisia opettajia, kenestä sä et tykkää, mikä on ymmärrettävää. Ja niin, kuitenkin. Mä yritän nyt selittää tässä jotain, mutta en mä nyt tiedä. Mä vaikka nyt juttelen siitä, että monihan on silleen vaan, että mä en päässyt tunkaan samalle luokalle. Ja mä olin yksi niistä, kuka sanoi niin. Ja moi Meksiko. Niin mä olin kuitenkin yksi niistä, kuka sanoi niin. Ja voi vaan sanoa, että se ei sinänsä haittaa, koska sä kuitenkin näet ne välkällä. Niin vaikeeta kuin se onkin. Ymmärtää. Itkettää. Ei vaan. Siis joo. Ja esimerkiksi välkällä mä aina näen silleen ne mun kaverit, ketä mä en niinku tiedä, näe siellä tunnilla. Mutta on se silti harmillista, jos ei pääse jonkunkaan samalle luokalle. Mut kuitenkin. Running shit. Sä kyllä rupeetkin juokse, kun sä näet mut, bitch. Ei, miksi tää aina tapahtuu? Pekka, syö se! Pekka! Pekka, tepe häntä. Pekka, Australia. Running shit. Niin sun iskä sanoo, kun se sua teki. Okei, eli iskä tuli tänne ja sitten mun niinku piti vähän lopetella tätä, tai silleen tapaus, koska se on todella ärsyttävää, jos joku tulee niinku keskeyttää videoista teidän vielä, tai kaiken lisäksi täytyy kuunnella sitä, joten mä ajattelin, että ei viittis. Mä olisin mennyt syömään Romaniaan, mutta en mä nyt... Italia vähäkö? Italia, I love you so much. Yeah. Yeah, okei. Okay. Se on kiva olla Italian kavereita, koska mä oon käynyt kerran Italiassa ja voi vaan sanoa, että se oli todellakin sarvosta. Joo, Italia, anna mulle. Italia, mä oon sun kaveri, anna ne mulle vielä, onkin ollut ventä vielä. Anna mä syön to pikkusen. Mä syön to pallo. Italia, anna mun auttaa sua, herran jumala. Okei, anna mä syön Nikin, voinko mä... Tää mä oon sun kaveri perään. Tadaa! Se siitä. Ole hyvä. I love you so much, you are my baby. Siis, mä löysin niitä jouden baby. Mä oon niin kauhean player. OMG, mikrokosmos taas. Saatana paska. No, mä haluaisin niinku vastata paitteni, mutta en mä viitti. Okei, mä tässä yritän nyt kasvaa en hämpiä. Okei, eli tää bitch yrittää nyt syödä mua. Italia auto mua. Ota, Italia. I love you. You are my baby. Italia! Italia auttoi mua. Mä näin sen omin silmiä. Mä aion nyt mennä syömään tämän bitchin. Bitch. That's right, bitch. Talk to the ass. Ja Anaconda soi taas päässä. I love you so much. Mä aion tehdä sen. Noin. Ole hyvä. Aww, that is so cute. Italia, I love you so much. Mä en tiedä, mitä mä nyt tässä yritän selittää, mutta... Hei Italia, kuollaan molemmat. Okei, no tähän videon lopuksi vois vaan hajottaa itteni kokonaan ja... Juu. Saatanan, nyt pois Italian luota, tai mä nirhaan sitä. Okei, no tämän videon lopussa voi olla sitten Italian pelastaminen. Älä koske Pekkaa. Noin. Eli siis mä nyt nautuin Italiaa ja arvoskin, että Italia ei kuole. Sinä pinkki siinä pas. Voi vittu. No kuitenkin kuin ihan vaan Italia nyt tässä. Joo, Italia elää. Okei, hyvä. Mitä tapahtuu? Okei, no ihan sama. Toi on perseen reikä. Italia menee tuolla hyvästi Italia. Okei, no se video taisi olla nyt tässä. Joten muistakaa laittaa ne kommentit sinne, että ihan mitä, kuten näette Running Shitkin on sanonut, että ihan mitä tahansa vaan haluatte. Käyttäkää päätän luovuutta. Se voi olla jopa eri kieltä, you know. Okei, no. Nähdään sitten ensi videossa. Kiitos paljon, kuin katsoitte ja tilatkaa. Ja tykätkää videosta. Moi!